Hei, katsotaan sitä, miten saadaan kopioitua jumalanpalveluskaava hyvin nopeasti tähän ajolistaan ja saada ne tekstit tehtyä nopeasti. Ja lähtää siitä liikenteestä, valitaan tuolta valikosta noista tapahtumista, niin valitaan sieltä, otetaanpa messupohja, jolloin meillä tulee tähän näkyville messu. Ja siellä on tietynlainen pohjat on tehty, siellä on paikallaan virret sun muut, vanhan testamentin tekstit, uuden testamentin tekstit ja niin edelleen. Ja kopioidaan pohjaksi ja valitaan päivämääräksi, tai ensinnäkin valitaan tuohon tapahtuman nimeksi messu. Me tiedetään, että ensi sunnuntaina on messu ja valitaan päivämääräksi siihen 12.7. ja mikä se tuleva päivämäärä onkaan. Ja täällä on sitten kohta kopioi ja hae tekstit. No niin, ja huomattiin valittu tapahtuma on 12.7. Ja nyt siinä on semmoinen jännä juttu, että tämä järjestelmä haki nämä tekstitkin automaattisesti. Eli täällä löytyy oikeat vanhan testamentin tekstit, uuden testamentin tekstit, evankeliumitekstit. Tuo näyttää olevan aika pitkä. Sitä me voidaan vähän lyhentää tai laittaa kahteen osaan. Valitaanpa. Täällä on sitten näitä kauttamerkkejä. Nämä kauttamerkit tarkoittaa rivivaihtoja tuolla tekstissä. Ja yksi tyhjä rivi tarkoittaa, että se silloin siirtyy seuraavaan diaan. Eli jos mä tuosta katkaisen tämä ja laitan sen nuin, lähde on kirkkovuosikalenteri ja tallennan tämän systeemin, niin nyt sinne huomattiin, että tuli kaksi osaa tämä evankeliumiteksti. 1 ja 2. Näin. Ja virret voidaan sitten, tai etusivua voidaan käydä täyttelemässä normaalisti. Ja sama juttu on virsilistaan, tästä on tehty oma video, kannattaa se kurkata, miten tuota virsilistaa täydennetään sitten. Mutta tällä tavalla meillä on valmis pohja jo täällä olemassa. Ja jos me halutaan tänne nyt esimerkiksi pikkusen laittaa tekstiä tänne joukkoon, niin valitaanpa tuossa on liturgia, virret ja sitten alkaa, niin siinä monesti pappi käy jotakin kertomassa, niin mä laitan sinne tekstiosan, laitetaanpa, että liturgi on liturgin nimi, vaikkapa nuin. Lähdettä ei tarvitse tässä tilanteessa käyttää ja tallennetaan listaa, niin meillä tulee tuo liturgia, me pystytään sitä pikkusen liikuttelemaankin täällä sitten, jos se sattuu, että se meni väärään kohtaan. Ja tuosta näkee sitten, että minkälaisena se on lähdössä tuonne ruutuun. Ja tänne voidaan sitten lisätä tekstiä vaikka siinä tilanteessa, kun striimi on lähtenyt jo eteenpäin ja lähetetään, niin se näkyy tuolla sitten. Hyvä. Meillä jumalanpalvelus kaava on kopioitu ja se on valmiina tuossa. Semmoinen juttu, mikä kannattaa ehkä tarkistaa, niin tuolla kynänkuva, kun klikataan, niin tänne tulee, nyt tällä hetkellä tulee säilytä pysyvästi oletuksena, otetaan se rasti pois, niin se 2 kuukauden päästä sitten poistuu tämä tapahtuma tuolta automaattisesti. Ja tässäpä tämä tällä kertaa. Kiitos, hei.